Arvokkaa, mikä on hauskinta. Se, kun sä meet nukkumaan, siinä kohtaa sua väsyttää ihan saatanasti. Eikä mitään niin kuin ajatuksia päässä. Sitten, kun sä meet nukkumaan, sulle tulee heti aivoihin, niin kuin vittu, siellä kaikki koneet lähtee käyntiin. Kaikki rupeaa miettimään jotain. Mä pienenä kuvittelen, että ihmisen sisällä on aina kaikkia, tiedätkö te, pikkuihmisiä. Ja niin kuin maahan sisällä on sitten niitä, ne verisolut on sellaisia punaisia ihmisiä. Sitten on sen ohjelmakin joskus. Ja mä oon ihan varma, että minun pään sisällä niin kuin, täällä aivoissa niin kuin kaikki heräs just äsken, kun mä menin nukkuun. Ja rupesi tekemään siellä kaikkea. Mun unirytmi on päin vittua. Ja nyt me korjataan se. Tänään aloitetaan tämän kuun daily vlogi. Mä en tiedä monta jaksoa mä teen, mutta katsotaan. Kello on siis 7. Joo, eli nyt kai voisi sanoa, että huomenta. Voisi sanoa, että se pieni, siis se tuntui hyvältä idealta, kun mä nousin. Silloin mä tuun suihkusta ja pääsin niinku tähän kohtaan tässä. Mä vittu, tää on huono idea. Morjesta. Joo, jotkut ehkä tunnistaa, missä päin nyt kävelee. Mulla on yksi kysymys, mitä helvette, miksi täällä niinku kaikki puut valitetaan pinnoa? Tai siis minkä takia ylipäätänsä nämä kaikki puut täällä? Mä oon asunut koko vitun lapsuuteni täällä Tesomalla, ja nyt tää Tesoma näyttää niinku nykyään vaan tältä. Siis tuokin oli mehtää leikattuna ihan törkeesti. Täällä ei niinku... Tää ei enää näytä siltä, mitä tää on ennen näyttänyt. Siis jumalauta, jos tähän mehtään tilalle rupeaa tulla jotain betonihelvettiä, niin... Fuck it. Ei vaan, mä en oikeesti älyä. Joo, mutta mä menin nyt tonne kauppaan. Mä yritin tuossa matkalla kuvata, mutta koko ajan joku tuttu tulee vastaan. Tai sitten joku puhelimessa puhuva pappa, joka kävelee tasan sitä vauhtia, mitä minäkin kävelen. Sitten kun sä yrität hiljentää vauhtia, sekin hiljentää vauhtia. Siellä se saatana V-lukiterroristi tulee takana. Mä lopetan. Voi jumalauta. Tiedätkö te sen tunteen, kun sä ajatteet nyt, jolloin jotain 8 vai 9 se on tässä. Kerrankin mä oon aikaisin liikkeellä. No jumalauta, mikään ei oo auki. Se kauppa, mihin mun piti mennä. Siis länsi, tori, länsi, portti, länsi. Vittu. Se aukeaa vasta kello 12.00. Sitten mä ajattelin, että no vittu, mä käyn tässä kirjastossa. Sitten ees, että käyn kopioimassa yhden lapun, mikä pitäisi saada tonne työkkäriin. Katsokaa. Ja ransua ei vituta. Voi jumalauta, siis mä oon niinku ihan turhaa sitten tullut tänne. Ei onnistu. Ei vaan. Eikä ransu keksi jotain, mitä tehdä. Katsotaan nyt sitten vaan mihinkä mä meen. Kaikki kaupat on itse asiassa näköjään kiinni. Tuo on yksi kirppis, käydä tsekkaa, jos se olisi auki. Jep. Arvokkaa, oliko se auki? Ei. Ei ollut sekään auki. Eli nyt mä oon tavallaan väsyneenä, jolla on niinku oikeastaan aika helvetimoinen nälkä ja tarvitsis jotain energiajuomaa tai jotain, koska mä en oikeasti jaksanut tehdä kahvia. Mä tarvin muutenkin niinku raitista ilmaa. Niin jokainen vitun kauppa, mihinkä mä meen, on kiinni. Mä siin ajatellut, että tänään on lauantai. Niinpä. Ei mitään, katsotaan mitä mä tässä keksin. Ei sitten nyt ei niinku mitään suunnitelmaa, että... Mennään vaan, go with the flow. Mä oon niin siistin näkön. Sano, että tervetuloa seuraamaan Ransu-vlogia. Haloo. Onko aina kotona? Miten oot kotona? Sano pujasaka. En sano. Pujasaka.
Itte voit sanoa pujasäkä. Sanoit pujasäkä! Minkä kauden mä kuvan näitä rottia? Ei no rottia. Kerpeleitä, kai sä nyt kerpeerit tota osaat sanoa. Rotta. Ei vaan kerpeeri. Pussirotta. Iso pussirotta. Semmosta ei ole olemassakaan. Ja pussirotta ei ole olemassa. Ei oo. No on kaita. Pussirotta. No on ka- Eikö saanut siistit lasikkuosten ediä tänään? Jotenkin niin jännän väriset, mutta niin jotenkin tyhmät. Ei sovi mulle lasit. Näitä ihan oudolta. Sitten mä otan ne pois. Spaghetti bolognese. Mites? Kello on 12 jotain. Kaverin pitäisi kohta tulla. Se Sansa kattoo supernaturalia. Ja mä voin vaan pelailla ja chillailla. Ja ollaan vain. Oleskelemme vain. Joo, mä menen tekemään safkaa. Tai mä ostin valmis ruokaa. Mä en jaksanut tähän mitään safkaa. On laiska paska. Niin mä otin täältä, kävin Sivasta hakkeen. Vittu, Siva oli ainoa mikä oli auki. Ja valintatalo. Tää on ihan pihvit muusilla. Ei kun mikro ja syy mee. Äitien tekemään ruokaa. 5x5. Joo, eli daily vlog jatkuu. Me tässä ollaan kaverin kanssa. Kaveri tuli justa, se pelaa tietenkin. Onko yllätys? Onko vittu yllätys? Onko? Eikö? Oli, onko? Eikö? Kiraffeja? Ja mä oon menossa pelaa CS. Kunnon jonneja. Nyt mä kuvaan mun nenä. Nyt mä näytän jotain ihme tontulta, kun toi hattu oli silleen no niin, elikkä joo, kello on 15 jotain. Jotain. Mut mä päätän lopettaa tää vlogin vähän lyhyempää, koska tuskin tänään tapahtuu mitään, mutta tos kaverin kanssa jumitella frendejä ja mä pelailen CS ja se kattelee frendejä, mä kattelen siinä samalla. Menen tänään aikaisin nukkuun, että mä saan tän unirytmin, niin kuvaillaan teille huomenna. Mä en tiedä vielä, kuinka pitkä vlogiputken mä teen. Mä laitan tohon jonkun aikajanan editoidessa päätänsä. Saa nähdä. Ei mitään, nähdään huomenna. Silloin ei traalikeitä.